niin täällä Asterkaanissa. Sitten kun oli talvisota, niin venäläiset pommitti Alkon tehdasta, koska ne tiesi, että siellä on Molotovin cocktail ja siellä oli siinä alussa siinä pullon päällä luki Rajamäki Alko. Niin ne tiesi, mistä ne tehtiin. Koska niillä oli viinapulloja, niin se nimi oli, ne käytti niitä. Ja ne oli paossa heidän perunakellarissa. Perunakellari on vielä olemassa. Se näkyy nyt tiellä, kun me ollaan harvennettu sitä metsää tai puita. Ja sitten alkoi tuli palaa siellä valtavasti. Niin itki koko porukka sitä, että nyt se talo palaa, se heidän mökki. Mutta se olikin osunut siihen salon navettaan. Ja siellä kuoli sitten joku eläin. Ja silloin taas tuli se, että taas teille tuli porukkaa. Ja taas paikat oli täys. Ei kerta kaikkiaan mihinkään mahdu. Ja silloin se oli teidän navetan eteisessä, niin oli meidän perhe. Ja oltiin hyvin tietenkin iloisia. Mä olin silloin ihan vuosi 23. Ja saatiin niin kuin teille turvaa. Ja sitten aika meni eteenpäin ja mä olin semmonen hevosenpään kokoinen, jos sanotaan näin. Niin mä pääsin teille rengiksi. Ja mä olin valtava iloinen siitä. Mä sain olla. Mä olin siinä teidän salissa. Oli pukkisänky, mä olin siinä. Ja siinä seuraavassa huoneessa oli Mimmi ja Aina. Ja Mimmi aina huusi mulle, että tuu repii hänet ylös sängystä. Kun mä menin sitten repii Mimmiä. Ja sitten se oli kiva aikaa. Ja sitten kun nämä lehmät vietiin tuonne metsään siihen aikaan, niin mentiin siitä Fransen ohi, sen ison pellon ohi, sinne metsään. Siellä oli sitten aita. Niin sinne vietiin kaikki lehmät. Ja en mä muista enää nimiä. Ja sitten päivän aikana ne kiersi metsän kautta. Ja ne tuli siihen teidän kohdalle. Ja siellä lypsettiin. Ja siihen aikaan oli se systeemi, että oli tonkka. Ja siihen kaadettiin. Ja sitten oli semmoinen metallinen astia. Ja sinne pantiin paperi, joka suodatin oli. Ja sitten tonkat laitettiin siihen teidän puroon, joka meni siinä takana, että pysyi kylmänä. Ja sitten ne vietiin hevosella maitolavalle. Ja sitten ne meni pois. Ja sitten teillä oli siellä semmoinen hevonen, kun oli, ja mulla on semmoinen muistikuva, että se oli Jukka. Ja se oli semmoinen hevonen, että kun se laittoi näihin aisoihin, niin se piti mennä vaan määrätyllä tavalla toiselta puolelta, eikä tältä puolelta, koska se meni vaan näin. Ja sitten tuli juuri tämä isäntä, joka lauloi tätä laulua, Pieni polku metsähalki vie. Niin hän tuli sitten ostamaan sitä hevosta. Ja sitten Mimmi aina tarjosi kunnon viinaa, niin se ukko oli aivan kännissä. Mä puhun nyt positiivisesti. Tämä on vaan historia, älkää pelästykö. Ja ne teki kaupat. Seuraavana aamuna sitten isäntä lähti pois sen hevosen kanssa ja Viljo laittoi se hevosen just niin kuin oikein päin ja sitten se lähti kotiinsa. No sitten Mimmi aina ja sitten Viljo, niin Viljo oli aika nuori silloin vielä, niin teki semmoisen päätöksen, että kun nyt on niin se viedään pankkiin ja se viedään Hyvinkäälle. Ja niin päätettiin, tai he päätti, että he lähtee sinne ja hevosella. Ja Mimmi sanoi mulle, että jos Matti lähtee mukaan, niin me lähdettiin yhdessä. Kissun sen hevosella ja Hyvinkäälle ja mentiin, muistaakseni se oli säästöpankki. Mutta se pankki on siinä, että kun tulee sen täältä päin sillan yli, niin vasemmalla puolella on se talo.
niin Mimmi vei sinne ne rahat. Mä muistan aina, oli isoja seteleitä, iso tuppu. Ja sitten Mimmi kävi kaupassa ja taas vei tarvikkeita sinne teille. Ja sitten teillä on semmoinen hevonen, mä en valitettavasti muista nimeä, mutta se synnytti toisen hevosen, joka nyt oli Pilkku. Ja mä muistan, Pilkku syntyi, se oli pieni sitten ja oli niin kamalan kiva. Ja me tultiin hyvin Pilkun kanssa toimeen. Ja sitten nämä kaikki varoitti mua, että älä sitten mene sen selkään. Enkä tietenkään mene onneksi. Ja me käytiin hevosten kanssa, uitettiin hevosia tuolla Märkiössä. Ja se oli kiva, kun me ratsastettiin ilman satulaa. Ja semmoista. Ja silloin sun isäs oli mukana ja Lauri ja Viljo. Se oli iso juttu sitten, kun... Onko se Vihtilammea vai Märkiössä? Kummassa se oli? Mä luulen, että me käytiin kai molemmissa. Vihtilampi oli myöskin tuttu. Niin mä muistan, että isä jotain puhui Vihtilammea. Joo. Ja sitten meillä oli semmoinen juttu Viljon kanssa, että piti viedä sontaa pellolle. Ja se sontakasahan oli siellä navetan takana ja eihän minä mitään pystynyt sitä lapioimaan. Viljo lapioi sitten 2 hevosta ja sanoi sitten, että muista ajaa hiljaa perässä. Ja se oli niin nätti se lava. Se oli kerta kaikkiaan kuin kukkanen. Siis ne kärryt, ne sontakärryt. Ja sitten siinä oli se kippi, että se voi kääntää. En tiedä, onko se enää jäljellä, mutta se on todella kaunis. Vanhan aikainen, siis semmoinen käsityötä oikein tehty. Ja niin me mentiin ja me vietiin sinne Franssin ja Laurin taakse sinne pellolle sitä. Ja sitten me tullaan takaisin ja mun mielestäni se Viljo ajoi hitaasti. Ja mä ajattelin, että se olisi hieno juttu. Mä olisin niin kuin roomalainen. Tiedätkö, se nousee seisomaan ja antaa noin ja hevonen juoksee ja no niinhän me mennään sitten. Ja minä ajattelin, että minä menen Viljon ohi tosta. Ja Viljo joku kiros mut. Ja se haukkui, mutta sanoi, kato menee pyörä rikki. Miten paljon tulee tää ongelma. Onneksi ei irronnut pyörä. Päästiin sitten onnellisesti Viljon kanssa. Ja sitten me käytiin Kalkkivuoressa. Ja silloin meillä oli semmoinen tilanne, että täällä oli paljon hyviä koiria. Siis niitä, kun ymmärtääkseni oikein kasvatettiin, tämmöisiä kettukoiria. Ja Viljo ja Lauri ja Väinö oli oikein metsämiehiä. Ja ne tiesi, että siellä Kalkkivuoren takana, jos ajatellaan Kalkkivuoren, niin me käytiin siellä, sehän oli siihen aikaan, oli pieni mökki, vielä pienempi navetta, siellä taisi olla 1 lehmä, paljon lapsia. Ja siinä oli se lähde vieressä ja pieni, onko se leppälampi siinä vieressä. Ja siellä suunnassa oli se ketupesä ja me mentiin sitten yhdessä sinne ja kettupesään, siis tämä koira meni, kun hyökkäsi sinne ja siellä oli kettu, mutta ei lähtenyt ulos, eikä saatu kettua. Ja sitten jos ajatellaan niin tätä systeemiä, niin sehän toimi sillä tavalla, että Väinö hoiti minun mielestä niin kuin enemmän sitä pajaa, joka oli siinä, ja onko vielä? Ja Väinöhän oli hirveän vahva, siis noin vähän, jos uskaltaa näin sanoa, lyhyempi kuin Viljo ja Lauri. Ja silloin oli isot ne vasarat ja kerta kaikkiaan, se oli lihasten leikkiä, kun semmoisia isoja rautoja hakkasi ja oli hehkuvat hiilet, se oli upean näköinen juttu. Ja sitten kai korjasi kaikki nämä talojen jutut, mitä tuli olla. Ja siellä teillä niin oli lampaita ja sitten yhtenä päivänä he päätti taas tietenkin, että nyt teurastetaan lammas. Ja ne oli niin kuin teillä on se talo näin
niin se oli siellä teidän puolella oli se lampaat. Siinä oli semmoinen pieni aitaus. Ja sitten ne tiesi, että mikä lammas viedään. Se oli aika hurja juttu siinä mielessä, että löytää se oikea lammas, koska se lammas tiesi, että nyt silloin menoa, että miten ne saa sen oikean lampaan ja niin edelleen. No, ne tietenkin sai sen. Ja mä muistan, se oli mä muistan sen solmunkin vielä, kun niillä on köysi, niin ne laittaa sen näin. Ja sitten ne piti näin kiinni. Niin sitten ne sai sen lampaan kiinni. Ja sitten teidän oli edelleen ihan pikkuinen poika. Se oli hurjan näköistä, kun otti kirveen ja pamautti sitä lampasta päälle. Ja pikkupoikana katseli ja sitten takajaloista ylös sinne ja kurkku auki ja veret tietenkin ja niin edelleen. Ja sitten tuli tätä. Sitten siellä leivottiin ja sitä me tietenkin odotettiin ja siellä tehtiin leipiä ja sitten Viljon kanssa ajateltiin, että koskahan ne leivät on valmiina ja oli hyvät tuoksut. Sitten sanottiin, että no nyt on leivät on valmistet, voi tulla ja mennään sinne ja mä sitten ajattelin näin, että otetaan niin kuin voi leipä. Niin Viljo sanoi, mitä? Voi leipä? Kokonainen leipähän me syödään. Ja sitten mulla oli semmoinen iso leipä. Ja sitten me mentiin sinne pihalle syömään sitä leipää. Se oli älyttömän hyvä juttu. Ja sitten teidän yläpuolella oli, jos katsotaan mökkiä, keittiön siitä toisesta päästä katsotaan sinne vähän mäelle, niin oli vanha sauna. Ja siellä me sitten käytiin Viljon kanssa ja se oli kiva juttu. Se oli hyvä sauna, vanha sauna, mutta hyvä sauna. Ja oli kivoja semmoisia muistoja.